Lotto aloitettiin heti, kun lotto tuli valtakunnallisesti. Eli 52 vuotta olette jaksaneet pelata sitten lotto. No mikäs, kertokaa nyt vähän sitten tästä teidän pelaamissysteemistä. Miten teillä on ollut tapana pelata? No meillähän on ollut tapana pelata tietenkin silloin alussa, kun oltiin vähän niin kuin maalaispoikia niin kuin vieläkin. Niin joka viikko oli näin ja palautuspäivä oli keskiviikko. Eli tästä lähdettiin liikkeelle. Ja kyllähän jos ajatellaan, että tänään ollaan opettelemassa näitä nettipelaussysteemejä, niin kyllähän silloin oli pikkasen erilainen se tilanne. Ja toivottavasti, että meidän tämä kvartetti, mikä meillä on ollut, niin ei kompastu tähän, vaan että pystytään jatkamaan tämänkin jälkeen, kunhan nyt saadaan se kunnon opetus ja mies. Uskon, että se tänä iltana meillä viimeistään päihin on tarttumassa. No aivan varmasti tarttuu. Eli mennään ihan nyt seuraavaksi sitten katsomaan, että miten tämä koko pelaaminen jatkossa sitten onnistuu. Neljää porukkaan tämä jaetaan. Joo, kiitos. Se käy. Eli teen tuon jaon neljää ja laitetaan sitten osuudet jokaisen kohdille. No niin, se on hieno homma. No niinpä on. Näin se näyttää olevan. No niin, nyt on peli tehty. Miltä se tuntuu? Alussa tuntui oikeastaan aika jännältä, mutta sitten kun heitin sen kysymys, että mulle on tulossa rahat tilille, jos sattuu niitä voittoja tulemaan, niin rupesi helpottamaan hengitystä. Niin, kyllä. Tosiaan, sinne ne tosi tulee. Hyvä oli. No, otetaan tulevan voiton kunniaksi. Kiitos. Okay. No niin, nyt sitten katsotaan, että miten tämä nettipelaaminen sitten jatkossa teidän porukalta hoituu, jos te päätätte, että haluttekin pelata netissä. Niin onko nyt niin, että kaikilla on pelitili, eiks vaan? En ole ihan varma, mutta joku tili on. No niin, kyllä sulla on se. Mä tiedän, että sulla on, sä oot tehnyt sen rekisteröitymisen. Eli kaikille löytyy pelitili, se on tärkeintä. Ja sitten tietysti olisi hyvä, että siellä pelitilillä on myös rahaa. Oho! No niin, se auttaa tätä pelaamista. Niin kuin tyssäs koko puuha. No niin. Nyt pitäisi vähän niin kuin päättää, että kukas, joku teistä on nyt se henkilö, joka perustaa teille semmoisen niin kuin pelaajaryhmän. Kukas, onko se meillä on sovittu Raimo Pennanen. Kyllä. No niin. Kiitos kunniasta. No niin, ei tarvinnut sen enempää äänestää tästä. No niin, saatiin teille pelaajaryhmä ja peli tehtyä, niin mitäs, vaikuttiko ihan mahdottomalta? Näitä siinä, miten paljon hiki tuli tänne. Vähän tuli hiki. Kiharatti rupesi suortumaan.